Niin, meillähän on kokoelmissa yhteensä noin 2000 lippua, joka on itse asiassa Pohjoismaiden suurimpia lippukokoelmia. Ja täältähän löytyy tämä etsimäni sanitäärilippu. Tämä on tuolta sisällissodan vuodelta 1918, tai itse tuolta Kaakkois-Suomen alueelta. Siellä on käyty tämmöisen saaren edustalla taistelu, jossa punaiset oli linnoittautunut saareen ja jäätä myöten sitten valkoiset yrittänyt vallata sitä saarta. Yksi valkoisista nuori poika on kaatunut sitten siinä taistelun tuoksinassa ja taistelun jälkeen tällä lipulla on peitetty tuon pojan ruumissa ja tänne on jäänyt pieni tahra pojan verta sitten tähän lippuun. Ja konservoimalla tämänkin lipun voisi saada sellaisen kuntoon, että se sitten saataisiin käyttöön museon näyttelyihin.